Luen tässä aluksi Johanneksen evankeliumin 3. luvusta muutaman jakeen. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaan sitä tuomitsemaan, vaan pelastamaan sen. Sitä, joka uskoo häneen, ei tuomita, mutta se, joka ei usko, on jo tuomittu, koska hän ei uskonut Jumalan ainoaan poikaan. Jeesus on tie. Jeesus on totuus. Jeesus on myöskin elämä. Jeesus on ainut tie taivaaseen, muuta tietä ei ole. Monet yrittävät ja ajattelevat hyvillä teoilla ja puhtaalla elämällä pääsevänsä taivaaseen, mutta omat tikapuut ei sinne ylety. Joka on rikkonut yhdessä kohtaa lain, on rikkonut koko lain. Eikä kukaan voi lakia täysin täyttää. Mutta Jeesus täytti lain ja armahtaa jokaisen, joka vastaan ottaa hänet. Jumala on rakkaus. Ja mikä on Jumalasta, niin ei koskaan tee pahaa toiselle. Rakkaus on lain täyttymys. Maailmassa on paljon uskontoja, mutta mistä puuttuu Jeesus, niin puuttuu myöskin tie Isän luo. Mikään uskontosuunta tai kirkkoon kuuluminen ei pelasta, vaan yksin Jeesus pelastaa. Jos me tahdomme ja annamme hänen se tehdä. Efesolaiskirjeessä sanotaan, että Jeesuksen veressä meillä on lunastus ja syntien anteeksianto. Minä olin kerran kesämökillä ja heti kun aamulla heräsin, niin joku täällä minun rinnassa, ei päässä vaan rinnassa, sanoi, että nämä sanat, että minutkin on liitetty Jeesuksen vereen, kiitos Jeesus siitä. Golgatan ristillä Jeesus hankki tien taivaaseen, sovitti kaikkien synnit. Ottamalla Jeesus elämäsi, sinulle avautuu tie taivaaseen. Eikä tarvii itse itseänsä olla parantamassa. Hän vaikuttaa tekemiseen ja tahtomiseen. Jeesus sanoi Nikodemukselle, totisesti, jos ihminen ei uudesti synny ylhäältä, hän ei pääse näkemään Jumalan valtakuntaa. Minä sain uudesti syntyä ylhäältä 11.9.98 iltapäivällä makuuhuoneessa yksinäni. Synnin tunnossani sanoin Jeesukselle, Herra, älä hylkää minua, ja hän ei hylännyt. Se suuri raahattomuus, joka minulla oli, niin muuttui sanoin kuvaamattomaksi rauhaksi. Siitä tiesin, että olen saanut syntini anteeksi. Ja Jeesus sanoi, että minun rauhani minä annan teille. Ketään, joka tulee hänen tykönsä, hän ei heitä pois, vaan hän on löytävä totuuden. Toinen Jeesuksen kanssa ristiin naulituista rikollisista ei ollut tehnyt hyviä tekoja ja töitä. Mutta hän nöyrtyi Jeesuksen puoleen ja sanoi, että
muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Jeesus sanoi ihanat sanat. Totisesti, jo tänään olet minun kanssani paratiisissa. Se oli arvokkainta, mitä ikinä on olemassa. Jeesus on myöskin totuus. Johanneksen evankeliumin alussa sanotaan, alussa oli sana, ja sana oli Jumalan luona, ja sana oli Jumala. Jumala itse tuli Jeesuksessa, Kristuksessa ihmiseksi tähän maailmaan ja sovitti meidän syntimme. Kaikki on luotu sanalla, mikään ei ole syntynyt ilman Jumalan sanaa. Suosittelen katsomaan netistä, vaikkapa TV7 arkistosta, Pekka Reinikaisen luentoja, erittäin mielenkiintoisia todisteita Jumalan luomisesta ja Raamatun totuuksista. Ja Jeesus on elämä. Jeesuksessa on syvä rauha ja vapaus. Ja ilman niitä ei ole oikeata ja pysyvää onnea ihmiselle. Itse tiedän, kuinka syvä rauha on monissa tilanteissa ollut todella ihanaa. Esimerkiksi ojitusleikkausta edeltävä päivä sairaalassa oli syvä rauha. Jututin kaikki ihmiset lähipiirissä. Ja jälkeenpäin olen ajatellut, että minähän nautin siitä päivästä. Yksin Jeesus saa sen aikaan. Ja kun uudesti synnyin, niin koitti vapaus Kristuksessa. Paljon tippu, monia kahleita. Ihana vapaus koitti, jota monet etsii. Mutta vain Kristuksessa on pysyvä vapaus, joka on tarjolla kaikille. Ja vapaudessa syntyy ilo. Ja vaikeuksienkin keskellä tiedän, että lunastajani elää. Ja vie minut kerran perille taivaan Isän luo. Eikä niin suurta syntistä ole, etteikö saisi syntejään anteeksi. Jos vain tunnustaa ne Jeesukselle. On vaarallista torjua Jeesus, jos tuntee vetoa hänen puoleensa, koska Raamatun mukaan se veto voi loppua. Ihminen paatuu. Toivotan todella taivaan Isän taivaallista siunausta jokaiselle, joka tämän kuulee. Amen.